Niin, perjantai kello 18:13 ja taas ollaan tien päällä. Lähdetään tämmöiselle viikonlopun reissulle. Nyt kerrankin koko perheellä ihan hauskaa riemuloma niin sanotusti. Viikonlopun riemuloma tonne Saariston rengastielle. Nyt meillä on sen verran vähän aikaa, kun sunnuntai-iltana pitää olla jo kotona, että ihan koko lenkkiä ei ajeta, mutta katsotaan, mennään nyt. Aloitetaan tuosta Paraisten Camping Sulliiden, sanotaankohan se niin, no mutta suunnilleen sinne, anteeksi jos lausuin sen väärin, mutta sinne mennään ja katsotaan mitä siellä kaikkea kivaa on ja siitä lähdetään sitten eteenpäin, mutta reissu alkaa, jes! Tämä on kyllä aika mageen näköistä. Leiri saatiin just pystyyn, eli ollaan täällä Sulliidenin camping-alueella. Jees paikka. Kannattaa tulla. Tässä on hyvä stopoveri ennen kuin lähtee tuosta eteen, että saadaan reittiä. Kiva näköinen mesta. Aamukahvin aika. Mä jo vähän varastin, otin tästä heti ensimmäisenä yhden kafeoleen ja kohta aletaan aamiaista syömään. Sen jälkeen mennään tuonne Alasinfoon, juttelee tämän paikan omistajan kanssa ja kyselee vähän, että mitäs kaikkea actionia täällä olisi tarjolla tälle päivälle. Ja ainakin tuolla on fillareita, olisi mahdollisuus vuokrata ja venettä ja katsotaan mitä keksitään ja ei vielä tiedä. Tämä on kiva paikka, tämmöinen tosi luonnonläheinen paikka ja täällä on sillain, että paikat, täällä ei ole niinku varsinaisesti merkattuja paikkoja, että tää on vähän first come first meiningillä. Täällä on telttoja, asuntoautoja, asuntovaunuja ja löydät oman paikkas sillä lailla, että et me ihan naapuriin kiinni se 4 metriä pitäisi ohjeiden mukaan olla täälläkin vähintään se väli. Ja tosi kansainvälistä täällä on, että paljon ulkomaalaisia, mikä on hieno homma, Suomen matkailu vetää. Tässä meillä lähinaapurina on Hollannista ja seuraava naapuri on Italiasta, että siinä mielessä oikein kiva. Ja ei mitään, tässä otetaan vähän kahvia alkuun ja päivä käynnistyy tästä. Otettiin tuosta fillarit vuokraten ja lähdetään katselemaan vähän Paraisten keskustaa, mitä kaikkea siellä on. Kaiken näköistä pientä kivaa siellä pitäisi olla ja kohta nähdään. Tän saa vielä kiinni. Alright. Ei pitkä aikaa fillaroitu, niin katsotaan pysytäänkö pystyssä. Ciao. Paraisten keskustan ihan tuntumassa niin sijaitsee
Nordfalkin kalkkikaivos. Ja täällä on Euroopan vanhinta kalkkikiveä, jo 1900 miljoonaa vuotta vanhaa kalkkikiveä. Takana näkyy niin huikean kokoinen louhos. Tämä on noin 2 kilometriä pitkä ja 500 metriä leveä ja syvyyttäkin täällä on 150 metriä. Että melkoinen nähtävyys. Tähän kannattaa tulla kyllä. Tähän on rakennettu tämmöinen näköalapaikka. Että kannattaa tulla tsekkaa tämäkin paikka tästä. Tämä on ihan tuossa keskustan vieressä. Parasta adventure golf. Ja who's the winner? Fire! Who's the loser? Mutsi! Skål! Chin chin! Tosi hauska minigolfi. Siis tää on todella hieno rata. Täällä on tommoset oikein niinku keinukriini, puttinkriini, kriinit ja hienoin minigolfrata mitä on Suomessa pelannut. Täytyy sanoa, että pointsit Paraisille ja ehkä Sulliiden campingille, jos mä ymmärsin, niin täällä on niinku omistajapohja sama. Hieno. Kiva rata. Oli tosi kiva. Ei muuta. Vaikka mä hävisin. No niin. Jos sun unohti kertoo, niin mä voitan. Perheen champion. Mä voin aina vähän joustaa. Voittajan on helppo hymyä. Mä voitin petan jo viime vuonna. Huhu. Nyt on sitten parane kierretty fillareilla. Oli tosi makeeta. Nyt otetaan kamat kasaan ja hypätään autoon ja jatketaan saariston tietä eteenpäin kohti Nauvoa. Moro!